Oikein mukavaa tiistai-iltapäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Joo, minä tässä ajattelin testata, että minkälaisella tuulella ne on nämä pimpelipompelit ja näin päin poikkeen. Tuommoinen 50 haistelu. Haistelu ja maistelu. Depo. Juhannus meni oikein hyvin. Söin ihan, sanoisinko näin, että tarpeeksi. Broileria ja possua ja hyvää salaattia ja kaikkea mahdollista. Ja muutamat näkäräiset tuli kanssa naksautettua, mutta ei mitään. Ihan mahdottomia kumminkaan. Mutta joo, katsotaan mitä tässä käy. Oho, nyt kun ois saanut, näittekin. Siihen kun ois karkan saanut ländätä. Voi perhonen, nyt hyvä. Kolme ylös, tuonne tuli yhdet lisäavailit, mutta tuhoaminen. Ei minne. Unfortunately, no. Pitäis toi luhari saada nyt tuolta. Eihän se. Ei saa. Vihreät kerran. Ja, no, sieltä vielä tuli keltaista. Ja kaiva eläjä siihen. Hyvä. Nyt tänne vasen pareona on hyvä. Oh. Onhan siellä siivua alhaalla. Kaivan nyt. Tää pitäis pakko saada. Tuleeko sitä hetkinen? Siniset tai... Ei tule. Ihan sokeja jo täällä. Ja tää on huono. Jep. Ei mene karkaa. No. Ja tähän jää. Kato. No, toi oli tiessä jo kyllä. Osaan lukea tätä peliä sen verran hyvin, että ei tullut ylläri pyllärinä niin sanotusti. No, kyllä se sieltä vielä. Kattokaa, sanokaa mun sanoneet. Vielä se kärähtää. Balanse on, kuulkaapas, päälle 1000 jörbelöä. Mulla on semmonen nyt, kuulkaapas, tunne. Tää on huono. Ei minnekään. Juuri näin. Niin. Vähän semmonen, kuulkaas, nyt on fiilis, että balanse voisi olla niin kuin 1545 ja rapiat. Semmonen on vähän fiilis. Katsotaan, onko Galen tuntosarvet oikeassa. Tuntosarvet. No niin. Mutta minäpä pelailen ja kunhan tässä jotain rupeaa jännittävää tapahtumaan, niin pääsette mukaan. Sieltäkö alkaa kaivamaan? Sieltäkö vielä viime hiluilla alkaa kaivamaan? No ei ala.
Ei ala. Ei todellakaan. No niin, mikä muukaan? Mikä muukaan? Nyt on karka jäänyt kyllä juhannuksen viettoon. Nyt on. Nyt jäi karka kyllä. Neljäkymmenen senttiä. Täältä kuulkaas ultimaattiset nousut nyt. Sinne keltaista. Hyvä. Saadaan tupla muutos. Hyvä. Pikkukeltaista. Tupla muutos. Ja näistä wildeista oransseja. Ei. Mithei sinä tiet? Wildeista oranssit, niin eikös siinä olisi? Sinne tulee vielä lisää wildit. Sinistä ylös. Ei. Ei, tää ei oo karka. Ei oo. No. Vihreät kerran. Sinistä. Ihme, kaivokarkan. Onko sinisille tuossa? Ei, mut kattokaa balanse. Euro 26. Tehä jotakin järkevää nyt. Jotakin järkevää. No. Almost back to the starting balance. Kattokaa. Näin ne hommat muuttuu. Siinä oli enää 3,40 sentin spinniä jäljellä ja täältä sitä vaan noustiin. Ei nyt ihan vielä olla 1500, mutta matka on alkanut kohti 1,5 keilaa. Niin sanotusti. Kyllä. No, tästä on hyvä jatkaa. Nostetaanpas tuonne 60 senttiin ja ei kun let's go away. Pistetäänpäs Jörön Betsillä tuohon 40 ja sitten tosissaan ehkäpä muun P100. Vielä saatiin 1 euron spinneroinen noin. Sentin panosta ei olekaan. No niin, sitten käydäänpäs tosissaan kokeilemassa Moon Princess 100, minkälaisella fiiliksellä tämä kaunotar oikein on. Näin. Onko historian nopeimmat kuopat montut vaiko luikahtaako 9000 euroa? 15000 x panos on nimittäin maksimivoitto tässä kyseisessä pelissä. 60 sentin panoksella 9000 euroa. Sepä vaan maistuis.
voihan se olla, että tämä niin sanotusti hörppäsee myöskin. Oli muuten se sukellusvene episodi hommeli, mikä nyt oli, niin en tiedä. Vaikka oiskin noin valtavasti rahaa, että 250,000 olisi niinku ylimääräistä laittaa tommoseen johonkin perkuleen peltipurkkiin pääsemiseen, niin pääsemiseksi olisi varaa laittaa, niin en laittas, en. Tai siis en lähtis. Ei jumalista, eikä niinku yhtään niinku minkäänlaiset herätyskellot herättele, että hohoi, haloo. Sieltä muuten päästään Trinityyn. Ne on ne paineet ja systeemit tuolla meren uumenissa niin valtavia, että ei niinku mitään järkeä. Hetkinen, rouvia, hyvä. Tää näyttää ihan ok. Tää sydän pitäisi saada täältä nyt pois. Tää pitäisi saada pois. Voi harmi. Big win, mut ei oo bonaari. No, 27 jörbelöä. Ei oo bonaari. No saatto olla kyllä, että puhuin ihan puutoheinää, kun se sydän pitää saada pois. Jotenkin musta vähän vaikutti sille, niin kuin äkkiä katsottuna. Niin, mihinkähän minä nyt jäin oikein. Niin nämä. Ne paineet on niin valtavia sillä meren syvyyksissä kyllä, että huhhuh. Siinä tietenkin, jos sanotaan näin, että tommonen juttu nyt piti käydä, päästään uudelleen Trinaariin kokeilemaan. Niin tommonen kerta piti, tai jos piti käydä, ja kun piti käydä, näistä rouvia olisiko? Ei. Toi oli kyllä nyt aika turha setti. Niin siinä tapahtui se imploosio. Elikkä he eivät niinku edes huomanneet, mitä tapahtuu. Ja Big Win tulee taas, mutta ei bonaaria. Se on kuulemma, jos mä nyt ihan väärin en hiffannut ja ymmärtänyt sitä juttua, niin oliko se niinku se imploosio on tapahtunut sekunnin, oliko se yhden sekunnin sadasosassa vai sekunnin tuhannesosassa? Jotenkin tälle, että he eivät ole edes huomanneet, kun se on tapahtunut. Aivot ei ole kerenneet rekisteröidä, että mitä edes tapahtuu. Että ne on ne painehommat kyllä siellä syvyyksissä niin valtavia, että näinikkäästi. Siinä on vaan semmonen juttu, että tämä nuori poika, mikä oli sitten mukana ollut, niin ilmeisesti ei olisi edes halunnut niinku lähteä sinne. Miellyttääkseen isipappaani oli lähtenyt ja se on sitten taputeltu hänen osaltaan. Elämä niin kuin sitten. Mutta semmoista se on. Toivottavasti tulevaisuutta silmällä pitäen, niin turvahommelit tulevat parantumaan. Että kyllähän tommosia matkoja, reissuja tullaan tulevaisuudessakin järjestämään ja halukkaita varmasti on lähtemäänkin rikkaita ihmisiä, mutta se, että turvahommien täytyy kyllä parantua varmaankin aika lailla. Sen piti nyt tällä lailla mennä ton homman. Ja niitä ruumiitakaan, tai sanotaanko näin, että sitä massaa tai nestettä, miksikä ne ruumit ovat muuttuneet siellä, niin
tuskin tarvitsee ruveta niitä sieltä etsimään. Eikä massoja siilailemaan eikä mitään muutakaan. Että kyllä se on semmoinen homma, että sanotaan näin, että niitä ei kyllä tulla löytämään ikinä, eikä niitä enää ole olemassakaan kyllä. Näin siinä kävi heidän kohdallaan. Mutta jospa se tämä muun P olisikin sitten se. Se peli, mikä luikauttaa kunnon pommin. Näitten spinnien jälkeen voisi kyllä ehkäpä. Voisikohan... No, katsotaan. Mulla ehkä vähän semmonen pikkunen haju olisi yhteen peliin. Nimittäin käydäänpäs kopaisemassa Rise of Merlin peliä. Tämmönen bonaaria tälle täysruutu ukkoja. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Mennään tuolla 50 sentillä vaikkapa. Vaikkapa, mutta kylläpä oli aika lähellä, että balanse niin sanotusti hiipui ihan nolliin. Sieltä se vaan kampes vielä. Ja bonus, kiitos. Sieltä se vaan kampes. Euro 26, kun sinne oli enää saldoa jäljellä. Kyllä ne nämä pelit osaavat yllättää. Otetaanpa vielä 10 kierrosta. Rise of Merlinia. Oi, kun hyvin lähti. Hyvin lähti. Siihen vielä yksi ja tuonne... Mikä lohikäärme toi nyt onkaan. Siinä olisi mukava napero ollut kylläkin. Muutama pikaspinni. Vielä sieltä yksi. Kämplätään. Nyt ollaan hurjia. Oh. Sitten Dog House peliä tesmailemaan. Tässä on muuten nämä turbospinnit, kun pistää, niin voisin sanoa, että aika luipakkaasti nimittäin. Aika luipakkaasti menee noin kierrokset, mutta ei mennä myönnyt turpona, vaan ihan naturellinen. Sanotusti. Tästäkin pelistä mulla on kyllä itselläni ihan mukavia voittoja tullut. Kaikistahan näistä nyt jotakin pystyy voittamaan, mutta tietysti
tietyistä peleistä sitten paljon enemmän kuin toisista. Oi, sinne kun olisi tämä noussut yhden ylöspäin. Se olisi ollut pikkuna edes napsukainen. Nämä on nämä rotiikat niin kuin paras kuvio ymmärtääkseni tässä pelissä. Noni, ja sinne ylös. Tule. Boom! Rotiikka tuli, mutta ei tullut bonus. Minäpäs näytän ihan huvikseen. Toivottavasti 20 senttiä panos. Autoplay. Ja vaikka... No 30. Turva. Nää lähtee ihan silleen suht kohta liukkaasti nämä. Oho, siinä oli jo bonaarille paikka. Maapero. Oi oi. No niin, 6 jörbelöä. Siinä meni. No niin, sitten käydäänpäs kokeilemassa Extreme Lightning Roulettea. Tälle kiekalle ei keritty mukaan. Mulla on aina vakiona 11. Oisko tullut 11? Ei vaan 0 olisi tullut. No. Sittenhän se tuleekin seuraavalla pyöräytyksellä. 50 senttiä, noin, ja noin. Siinä on kuulkaapa semmonen 5 euron betsiä, 5 euron systeemi, että nyt kolisee fyrkkaa, tulee X. 500, 500X, X500, ihan mitenkä vain. Vähän meinaa lagittaa. Ai. 2500X olisi 17. Brr. 19. Mikä oli toi? No. Eikö repeattiä? Ja laitetaan vielä 1 ja 2 tuolta. 10 jää vielä. Tässähän on silleen, että jos se nyt tulee vaikka tähän, siis ihan ilman niitä X-juttuja, elikkä kylläpä meinaa lagittaa tässä kohtaa. Noni, siellä olisi 2 numerossa. 10. Tai 12. Come on. 14. No, 15 euroa. Ei kun 10, anteeksi. 10hän se tulee. Joo. Pistetäänpä tuohon 11, niin euro 50. Tässä kohtaa näkyy jo aina meinaa lagittaa vähän. No niin, siellä olisi 11. Come on. Nyt iske siihen, siellä on euro 50 petsinä. Siellä menee 11, tipu oikeaan kohtaan nyt. No, 10 tuli. Jännää. Tehdäänpä uusi järjestelmä. Tää on semmonen, kuulkaas. Oho. Nyt meni väärään kohti. Oho. Eihän se nyt niin. Kattoko taas lakittaa. Aina lakittaa tossa kohtaa. Hyi, tuolla olisi 300X ollut.
32. No hei! Meni väärään kohtaan, mutta onneksi meni. Niin. This is sign. Nyt tehdään näin. Ei keretty nollolla. Eiku, vielä saat 40 ja sitten päkkiin takaisin slottien pariin, slotteihin. Kylläpä tökki. No niin, sieltä nolla nyt. Ty. Zero. No. No limit sityn peli. Fire in the hole. Tässä on nimittäin potentiaalia. Win up to 60,000 X. Elikkä. Ja tässähän pystyy ostamaan näitä bonaareita myöskin, jos haluaa. Vaikka 20 sentillä. 12 euroa maksaa tää ihan niin kun perusbonaari. Kolmen. Sitten 4 maksaa 31 euroa. Ja ihan paras on huntin. Mutta minäpä en niitä nyt ostele. Olen kyllä ostanut, mutta nyt on tarkoitus ihan pelailla näitä pelejä. 60 senttiä. Ja noin. Ja 25 rundia. Ja ei kun menoks. Ja heti wild winnings. Aivan älyttömät mällykäiset. No melkein. Joo, 60,000 X. Ajatelkaapa tällä 60 sentin panoksella. Siitä voi jokainen ruveta funtsimaan ja laskeskelemaan, että minkälainen mällykäinen se olisi. Mutta miettikääpä sitäkin. Tässä on aika paljon saatu pelata jo. Ja vielä on balansseja jäljellä. Euro 26 taisi olla se tarkka. Tarkka tota lukema, mitä oli jäljellä enää. Aika hyvin sieltä on noustu ja saatu pelata kylläkin. Kyllähän se 36 tonnia tietenkin maistuisi. Noin niinku meikäläisen. Noni, ja sieltä tulee ässä. Ei tuu. Porku. Meikäläisen huonolla matematiikalla, niin eikö se ole? 36,000 euroa 60 sentin panoksella tästä pelistä maksimivoitto. Näin se taitaapi olla. Laitetaanhan vielä 10. Pikaspinnit. Tästä saa pikaspinnit päältä. Ja näitten spinnien jälkeen sitten karkan kutitteluun. Loput painetaan karkaan, tai sitten karka painaa meille sieltä ihan järkyttävät voitot. Viimeinen spinni. Wild winnings. 3. Kattokaa, hyvin rullaa. Oi. Hyvin rullaa. 5-kertaiset voitot. 6-7. Uin, ja 6 euroa sieltä. Pöntön kimppuun sitten. Pönttö auki. Näin. Kyllä tuli todellakin niin juhannuksena hyvin syötyä kanaa vartaita ja muutenkin chickenia. Ja tuota. Oikein hyvää salaattia, possun pihviä. Ja näin päin poikkeen. Kyllä tuli hyvät setit väännettyä. Mitä tekee toi sininen tossa? Mitä? Niin. Siihen olisi voinut päälle tiputella oranssia sitten ihan reippahasti. No niin, sieltä olisi luhaari tulossa.
tiputappa tähän näin nyt. Et tiputtanut. Oho. Neljän kimpat. Sieltä tulee yhdet lisää vaildit. Hyvä. Tiputapa on just näin. Ja sitten Wildi Viilto, kiitos. Wildi Viilto, kiitos. Wildi. Näistä Wildia. Ei. Hyi helko. Kyllähän siihen olisi kelvannut tietenkin karkan. Karkan hypätä. Siinähän se 900 euroa olisi tainnut olla. Taidanpa lähteä käymään tuossa illan kähmyrässä niin uimassa. On nyt ollut kyllä niin... niin kuumia päiviä, että... hei, kuumia ja kosteita. Että tota... ei varmaan ollenkaan hullumpi idea olisi käydä vähän pulikoimassa. Laitetaanpas tuosta noin pikapyöräytykset. Niin, niin. Mä pääsen sitten uimaan. Tietenkin. Jos vaan karkalle mitenkään sopii, niin minä voisin lähteä kyllä 900 euroa niin sanotusti varakkaampana sinne uimaan. Jos mitenkään teille sopii, olisiko tällainen mahdollista? Kutkutellaan täältä ohimoista vähän. Oi, rapsutellaan. Ja siitäkö lähtee puildaamaan Wildi Viilolla? No ei lähtenyt, ei lähtenyt. Hyvä. Siihen tulee vielä lisää Wildit tonne. Ja luharikin saatiin. Hyvä. Sieltä lähtee noi. Tämän pitäisi olla ihan eeppinen. Tää oli todella eeppinen. Todella eeppinen implosion. Todella, todella eeppinen. Kuten oli tämäkin epävakaus aivan jäätävän tarpeellinen ja merkityksellinen. Onko tämä yhtään parempi? No ei. Eikä minnekään. Koetahan nyt. Koetahan nyt. Sieltä lähtee taas nousut. Ei, tää on huono. Tää on huono. Jep. Koetahan nyt. Joko. Vielä jää 1,20 senttiä. Nyt oikeesti älä anna yhtään voittoa. Ei yhtään. Ei yhtään. No. Joo, hei. Kiitoksia kaikille. Pitkään saatiin taas pelata. Aika matalilla vesillä oltiin niin sanotusti euro 26. Sieltä 50 ylikin, mutta tällä kertaa ei tämän pidemmälle rahkeet riittäneet, mutta kumminkin saimme pelata aika hyvään toviin. Minä lähden pelailemaan itseni nytten tuonne järveen. No niin, älkää ymmärtäkö väärin. Tarkoitan sitä, että lähden uimaan. Mutta se ei liity nyt mitenkään tähän 50 euron häviöön. Mutta lähden uimaan. Jees. Hei, mukavaa tiistain jatkoa kaikille. Nauttikaa kesästä. Palataan ehkäpä tällä viikolla. Tai sitten viikonloppuna. Mutta katsotaan. Anyway, ehkäpä heinäkuun puolella. Morjentes!